Joo, eli moro vaan kaikille sinne YouTubeen. Tuli tällainen paketti. Tilasin tän tosiaan Jimsistä tällaisen mikin. Ja nyt se sitten tuli, tilasin tän varmaan kuukausi sitten, niin siellä ei ollut tätä mikkiä, minkä tilasin, niin ne varmaan joutui tilaamaan sen jostakin, nyt tää sitten tuli. Joo, se on tommosessa aika jimsena laittaa nää tuotteet, mitkä tilaa, niin esimerkiksi semmosia niinku tilas näppäimistön yksi kaveri. Niin ne laittoi semmosen helvetin ison pakettiin, siinä on niinku muovia varmaan tai ei muovia, vaan semmoista pakkauspaperia sinne. Siellä oli varmaan niinku puolet siitä paketin, yli puolet, ja sitten se pieni osa oli sieltä se näppäimistön laatikko sitten. Itse asiassa tehdä tuossa läppärin päällä, koska se veitsi voi vaikka vähän livetä johonkin suuntaan. Noniin. Tähän onnistuukin vielä. Mistä suunnasta värvittäisiin tuossa. Nytten sitten vielä. Vähän tää on ilmeisesti saanut vähän vaurioita tää paketti. Eikä se niin vaarallista oo. Ainakaan ei pitäisi olla, mutta joo. Tuleekohan tässä oikein joku laatikko? Aika outo laatikko. Joo. Standard. Lukeeko sinne stand? Eikös niin jo stand? Ja siinä on joku tilaushommeliini. Jims. Kuitti. Laitetaan se vaikka tohon ja sitten heitetään tuo laatikko tonne ja otetaan täältä. Kuvittelin kyllä tätä pikkusen erilaiseksi, mutta samapa tuo. Mä muuten näyn tuolla, mutta ei se nyt niin vaarallista oo. No sit me vaikka otetaan tää oikein ulos täältä. Tää lähtee ilman väkivaltaa. Joo. Tää näyttää ihan mielenkiintoiselta tuotteelta. Pakattukin niin saatana ovelasti. Sitten se johto on tietenkin. Jaha, tää ei siis ollutkaan USB-mikki, mutta voikohan tätä vielä jotenkin säätääkin? Kai tätä voi. Voihan tätä. Mutta korkeutta ei saa lisätä. Siihen on tyydyttävä. No ei siinä mitään. Tästä taas mitä ääninautintoja tästä tulee, mutta en tiedä miksi tosiaan tilasin. Tai tiedän oikeastaan. Tilasin siksi, että tarviin tällaisen pöytämikin, kun ei aina jaksa istuskella headsetit päässä tuolla, niin tämmönen pöytämikki kätevä. Yksi mikä nyt tässä on, niin no, olisi se voinut olla vaikka USBikin, mutta nyt ei ollut USB. Mutta ei se nyt niin vaarallista. Joo. Laadukas läppärikin lähti siitä. Missähän me nyt voisin tän testata? No, en tiedä. Mutta tosiaan, jatketaan tätä päivää tämän mikin testailulla ja nyt yritän tehdä jatkossa näitä videoita sitten vähän useammin ja vähän enemmän. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Moro!